No niin, moro vaan kaikille. Se on soittelija tässä. Näin ekas videossa me katsotaan vähän mitä soittimia mulla on täällä. Mitä kamaa mä yleensäkin omistan. No niin, lähdetään katsomaan mitä mun huonetta. Elikkä täältä löytyy Ibanez Art 120, ihan peruskitara. Gibson Les Paul Studio. Viimeisin hankinta ja kallein kitara mitä mulla on. Löytyy Metallica julisteita. Löytyy Hard Rock Cafén passi. Löytyy Guns N' Roses tuoli. Siitä on tosi hyvä soittaa. Sitten Crybaby, Whammy, Delay ja Death Metal, tollanen boosteri. Ja tietenkin tän toi jalkakytkin. Tää on Marshall JVM 410H ja klassikikaappi. Löytyy tollanen tuoli. Se ei oo niin hyvä kuin toi, koska se on vähän liian joustava ja se pyörii, niin se ei oo kauhean kiva soitella siinä. Lisää julisteita löytyy. Tässä on mun eka kitara. Se on tosiaan maalattu, koska kyllästyin siihen. Se on ihan hyvä peli aloittelijalle. Sitten täältä löytyy Line 6 Spider 3. Pölyväkaappi, tommonen pikkukaappi. Se on 75 wattinen. Sitten löytyy Vox AD 30 wattinen. Se oli mun eka. Tommonen peli. Sitten löytyy tämmönen Yamahan PSR E433. Tämmönen ihan peruskiipari. Ihan hyvin sillä soittelee täällä kotona. Täältä löytyy vaikka mitä täältä mun pöydältäni. Puhelinta ja on interface ja tuolla on tosi hieno äänittää. Löytyy kuulokkeita, löytyy vaikka mitä. Metallicans on käynyt Monster DVD kaverilta lainassa. Tosi hyvä. Tässä on Fender CD 160 akustinen. Ei mikään kallis, sain jollain. Se on tosi hyvä, vaikka onkin suht halpa. Vielä tämmönen pieni pyörähdys tässä.